Tervetuloa Urpon läskiherkkuihin ja nyt on menossa 200. juhlavideo ja tänään teemme voileipäkakkua. Tämä voileipäkakku tulee mestarikokkien viikonlopputapaamiseen ja meikäläinen valittiin tämä kakku tekemään ja sehän aloitetaan sillä, että hommataan kaupasta pari pakettia pahtoleipää. Ja niitä sitten mallaillaan vähän tuohon alustalle, mihin se on tarkoitus tehdä. Ja sitten siitä leikellään reunat pois. Noin. Ja tarkoitushan on se, että se mahtuisi tuohon alustalle ja noin kovat reunat otetaan pois tuosta. Ja tämä on tarkkaa työtä. Ja tämä video on 40 minuutin semmoisesta pätkästä leikattu. Niin tässä vähän hypitään. Ja meikäläisen voileipäkakkuun tulee aina kinkkua ja tää on saunapalvia tämä kinkku ja siitä leikataan ensin tuolla ja pitkittäin. Siinä on 1,5 pakettia muuta tuota kinkkua, joku ehkä 450 grammaa. Niin siitä leikellään tämmöstä kuutiota sitten veitsellä vaan. Se on helppo leikata tuommoinen valmiiksi lintitetty kinkku. Tai no, makkaraahan tuo oikeastaan on. Mutta kyllä se voileipäkakussa välttää. Sitten ne iskettiin tuonne vihreiseen kuppiin. Sinne laitetaan smetanaa. Yksi purkki menee sinne smetanaa ja sitten 2 purkkia laitetaan tuommoista chilipaprikaa violan tuorejuustoa. Se on hyvä. Ja sitten sitä sekoitetaan. Hyvin pitää sekoittaa tämä tahna, että siitä tulee tasaislaatusta. Ja sitten sinne laitettiin maustekurkkukuutioita, Felixin 1,5 purkkia taisi olla niitä. Ja sitten on tämmöistä korealaista majoneesia, jota sai Prismasta 1 euro per pullo. Ihan hyvää majoneesia, perusmajoneesia. Sitten cheddar gouda raastetta laitettiin tähän taikinaan kanssa. Ja välillä sitä sitten Urpo maisteli ja lisäsi sinne erilaisia juttuja. Maistelu sujui nyt tällä kertaa, kun tämä menee muiden syötäväksi, niin toisella lusikalla. Ettei ihan samalla sekoiteta mitä suuhun laiteta, kun jotkut on valittanut hygieniasta. Ja sinne menee tsettaria lisää. Ja todennäköisesti se, muistaakseni se laitettiin kaikki kyllä toi tsettari tuohon. Sitten sinne laitettiin myös musta pippuria, vähän lisämakua siitä. Ja sen jälkeen sitä taas sekoitellaan. Ja sekoittaminen tapahtuu lusikalla tällä pyörivällä liikkeellä molempiin suuntiin. Se on hyvä tapa. Sillä lailla nämä kaikki ainekset saadaan sekaisin ja tuolta reunoilta pitää muistaa aina kaapia noin jutut mukaan, että se on varmasti sitten joka paikasta sekoitettu. Niin, tämähän tulee kokkikerhon jo vuotuiseen tapaamiseen. Sinne tulee kuuluisiakin kokkeja. Nimiä ei voi mainita, mutta kyllähän siellä joskus jonakin vuonna on Gordon ja Anttikin vierailleet. Mutta no, Antti ei enää, kun se heitti veivisä tuossa joku päivä. Tai siis onhan siitä jo aikaa. Mutta sinne meni tsettarit. Ja sitten lisätään vielä vähän poltetta sinne ja laitetaan chiliä lisää, koska chilipaprikaa tuorejuustossa, niin siinä ei ollut potkua oikein yhtä, niin laitettiin vähän tuolta purkista lisämakua sinne ja sitten taas maisteltiin ja nyt havaittiin, että tästä tuli aivan täydellistä. Toisen täytteen minä tein kananmunista ja tuosta korealaisesta majoneesista. Munat kiehuvat 6,5 minuuttia, kuten näkyy, niin ei ole mitään surureunuksia niissä. Ja niistä tehtiin tuommoinen haarukalla tuommoinen mössö. Ja sitten sinne laitettiin tuon majoneesin loppu. Toinen puolisko tuosta purkista meni siihen toiseen. Ja sinne laitettiin myös suolaa tähän juttuun. Ja sitten se ihan viimeinen tiraus sinappia sinne, niin siitä tuli kyllä niin hyvä, että mä söin sen sitten, joka ei mennyt tuohon kakkuun, niin minähän söin sen sitten paahtoleivän päällä heti pois kokonaan. Siis todella mainiota tulee, kun pistää majoneesia, kananmunaa ja sinappia ja vähän suolaa, niin
siitä tulee semmonen leivän päällys, että sanotaanko, että kilpailee aika hyvin niin ihan munavoin kanssa, että tämä on semmoinen, että mä ajattelin tehdä tätä niin kuin toisenkin kerran ihan vaan leivän päälle levitteeksi. Suosittelen tekemään tämmöistä mössöä. Ja sitten alkoi tämä voileipäkakun kokoaminen, tuommoinen tiilisysteemihän tässä on, että tuommoinen pikkupala tuli tuonne myös. Ja sitten lihaliemellä mä kostutin ton kakun. Se oli ihan tavallisesta lihaliemikuutiosta 0,5 litraa vettä ja kiehautin sen ja annoin jäähtyä. Ja ei muuta kuin siihen tulee sitten ensimmäinen kerros. Ja tätä täytettä pitää näihin voileipäkakkuihin, niin sitä ei kannata säästellä. Sinne ei laiteta mitään millinkerrosta sitä, vaan sitä laitetaan reilusti sillä lailla, että sitä täytettä on siellä. Urpon kakuissa yleensä täytteillä on suurempi merkitys kuin sillä varsinaisella leivällä. Senpä takia sillä leivällä ei ole niin hirveästi väliä, koska se on vaan sillain niin kuin semmoinen rakennetta tekevä ainesosa siellä. Siihen kelpaa melkein mikä leipä tahansa. Noin, ja sitten tässä tuli tämä kananmunasta tehty kerros siihen. Se oli kolmas kerros. Ja se oli kyllä todella hyvä. Todella hyvä. Mä maistoin tuossa sitä niin kuin välissä. Se oli niin hyvä, että sitä piti välilläkin syödä. Joo. Ja näin se voileipäkakun teko eteni. Ei siinä sen kummempaa. Sitä kasataan ja välillä kostutetaan nämä välikerrokset myös. Ja tässä se on sitten voileipäkakku valmiina, se kääritään leivin paperiin ja sitten tuo leivin paperi vielä käärin folioon. Ja sitten yöksi jääkaappiin maustumaan. Ja nyt sitten seuraavaksi jääkaappi. No niin, tässä on sitten saatu kuvaaja mukaan ja tähän, niin ei tarvitse enää näillä virityksillä kuvata. Ja kuvaapas tästä, mitenkä hieno Urpon kamerateline on. Tää on tämmönen käytännöllinen. Täällä on tämmönen päärynäjuoma, joka on teipattu tuohon kanteen. Ja sillä kuvattiin toi alkuvideo. Ainakin suuri osa. Katsotaanpas mitä tää on sanonut tää meidän voileipäkakkurat täältä. Tää vaikuttaa aika kosteelta. Tämähän pitäisi jotenkin saada meidän täältä tähän alustalle. Ja se ei tule olemaan kovin helppoa. Tää on kosteita kyllä. Ja mehän tehdään se sillä lailla, että laitetaan se niin sanotusti nurin päin. Katsotaan, miten tää nyt onnistuu. Tää homma. Tässä tarvitsisi kaksi kättä ja läkkän dekkerin ainakin. No on tää kyllä aikamoinen. Noin. Tässä sotkeutuu kädet ja kaikki. Se ei osunut ihan kohdalle, se ei osunut siihen, mutta loppu. Pistetään nämä roskat pois tuolta ja laitetaan lusikka ja siirretään se siihen keskelle. Noin. Nyt se on vielä liian iso, ne pyytää vähän käsistä pois. Tässähän on tämmönen ovella tapa, että tämä saadaan, tuosta leikataan tuo pää pois, niin se pienenee sopivan kokoiseksi. Tuonnekin on mennä. No noin. Laitetaan nämä. Näin veksiä.
Mullahan oli ajatuksena, että koristelen tän todella hienosti ja mahtavasti ja silleen, mutta kyllä tästä muutenkin hyvä tulee. Noin. Ja eli tää voileipäkakku näyttää todella hyvältä. Todella hyvältä tässä vaiheessa. Otetaanpas tuolta lusikka ja maistetaan tässä vaiheessa. Tässä vaiheessa ei ole mitään tehtävissä enää. Mutta Oho. Onpa hyvä. Haluatko maistaa? Kuvaaja ei halua maistaa. Kuvaaja on sillä lailla vähän rajoittunut, että se ei halua maistaa mun herkullisia tuotoksia. Mutta meillä on tässä maustamatonta violaa. Tähänhän voisi sekoittaa kaikkea sekaan, mutta tämä on sopivan jäykkä. Tällä tehdään tähän tästä. Sillä että tästä saadaan semmoinen valkoinen. Tähän ei tarvitse mitään mausteita laittaa, koska toi itsessään toi voileipäkakku maistuu todella, todella hyvällä. Niin. Tästä vaan koristellaan tämä kakku tällä tuorejuustolla. Ja sitä laitetaan tuonne reunoillekin. Niin. Palataanpa siinä vaiheessa tämän videon parin. Tämä on peitetty tällä tuorejuustolla. No niin, nyt meillä on täällä kakku kuorutettu tuolla violalla. Sitä meni 1,5 pakettia. No, muuten toi viola on semmoista tuota niin ainetta, että se on todella, todella mainion makusta. Nythän me koristellaan tää kakku. Ja Urpohan on käynyt tuota niin kakun koristelukoulun Ranskassa ja suosii tämmöistä perinteistä tyyliä. Eli siihen laitetaan kinkku. Ja sitten meillä on täällä kirsikkatomaatteja, jossa on paketti auki. Noin. Ja tämmöisestä tomaatista tehdään tommonen puolikas. Noin. Se tomaatti laitetaan yksi tuohon ja toinen tuohon ja sitten rullataan taas tämmönen hieno kinkku. Näistähän voisi tehdä semmoisia ruusukkeita, mutta se on turhaa hienostelua, koska osaat tuossa sanoo, jos kuulitte ton kuiskauksen, niin meidän kuvaaja sanoi, että sä et osaa tehdä sitä. Mutta äsken toi kuvaaja suostui tuossa kuvausten ulkopuolella maistamaan tätä kakkua. Ja mille se maistuu? Ihan hyvälle. Ihan hyvälle. Ja monesko kerta se on, kun sä maistat voileipäkakkua? Ensimmäinen kerta. No, semmoista se on. Ja tästä tuleekin kyllä yllättävän kaunis koristelu. Siis ei venny turhaan ne oppivuodet siellä, missä mä sanon opiskelleeni. Olikohan se nyt Italiassa vai Ranskassa? Ranskassa se oli, koska siellä Urpo on suorittanut suuremman osan kokkikoulusta. No, kyllähän Urpo on muuallakin opetellut kokkaamaan, mutta siellähän ne perustaidot hankittiin silloin nuorena miehenä. Noin. Ja sinne vielä saa nähdä loppuko tämä meidän kakku kesken. Tuleeko siitä symmetrinen vai ei? Sitä nyt ei ole hirveän suurta väliä. Noin. Ja näin me saadaan siihen vielä yksi. Kai siinä on nyt se tomaatti lyötävä vielä. Se ehkä se kinkkukin palakin. Noin, otetaan tuommoinen pieni tomaatti. Saadaan se sinne nätisti tuolla lailla. Sitten se tuonne alle noin. Otetaan vielä yksi kinkkupalanen. Johan tulee komea, noin reunat saa jäädä ihan tuommoiseksi, ne ei laiteta mitään. Kuvaajaa naurattaa siinä, että
että mukamas ruma kakku, mutta eikö ole kaunis kakku? Aivan mahtavan näköinen voileipäkakku ja mikä parasta, sehän maistuu vielä paremmalle kuin näyttää. Näin hyvää kakkua, sen kun vaan teitte Urpan ohjeita noudattaa. Ja nyt tää laitetaan jääkaappiin odottamaan sitä meidän mestarikokkien juttua. Ja tän videon tarkoitushan oli tulla nyt heti ensi sunnuntaina julki, mutta kohtasin tuossa semmosia vaikeuksia editoinnin kanssa noita kahta videota, kun yritin yhdistellä, että voi jäädä viikon päähän, että. Mutta tää on Urpon 200 video. Niitä on vielä parisataa lisää tulossa. Ainakin vielä enempikin tulee. Eli pysy mukana, tilaa kanava ja ei muuta kuin heippa!